Oikein hyvää huomenta tänne YouTubeenkin. Tänään on 1. helmikuuta. Kello on 7.33. Tänään on siis torstaipäivä. Mä kuvaan tänään vlogia kautta maileita. Katsotaan mitä tää päivä tuo tullessaan. Nähdään myöhemmin. Ei mitään. Joo, eli tosiaan nyt meitsi kattoo tässä kattehin videoja. Kello on siis 22.02. Kuten näette. Jees. Eikä tässä muuta. Huomenta sitten tänään vielä suihku, mut katsotaan. Nähdään myöhemmin. Eli joo, tosiaan mulla on tässä mun tietokoneella. Mulla on siis tämmönen Logitechin näppäimistö. Ja sit mulla on HP Paviljonin pelikannettava ja tällaista. Tällä mä oon ollut jo tänään aika monta tuntia. Sitten mulla on vielä tämmönen langaton hiiri, mikä tuolla lataa tuolla lattialla. Niin tässä on vaan ollut ja tällaista. Katsotaan miten vielä tänään ehkä käyn suihkussa, ehkä en. Sellaista, mut viimeistään huomenna suihku ja tällaista, mutta jees. Tuolla katsotaan TVtä ja tällaista mun nähdään pian. Elikkä siis kello on nyt 24.01. Mä oon tänään unohtanut kuvata aika paljon. Mä jatkan viimeistä huomenta tätä vlogia. Ei täällä oo kyllä mitään ihmeellistä tapahtunut. Mut jees, nähdään myöhemmin. Oikeastaan mun piti näyttää teille tää mun lamppu. Tää on tämmönen suurennettava lamppu, et siis tosta näette niinku kuinka paljon tää suurentaa. Ja tällaista. Mut jees, siis ei kai mun muuta tässä videossa mitään sen kummallisempaa. Me nähdään varmaan sitten ensi videon parissa. Mä en varmaan enää huomen kuvaa, kun huomenenkin on varmaan peruskotipäivä, kun huomenna on bussilakko. Ja raitiovaunulakko ja junalakko ja vaikka mikä lakko, niin eikä siinä ensi videon parissa asiasti moro.